Ajattelin pitkästä aikaa tehdä vlogin ja nyt on hyvä aika siihen sen takia, koska mä oon syyslomalla ja aloitan tän vloggailun täältä kotonta, mutta kohta mä muutaman tunnin päästä kirmailen kohti bussia ja kohti maaseutua, maaseudun rauhaa. Ollaan täällä pikkumatkustaja mukana. Ja nyt on ehkä vika kerta sitten, kun mennään tonne maaseudun rauhaan niin sanotusti, niin pitää ottaa kaikki ilo irti ja sen jälkeen odotellaan kaupungissa joulukuuta. Mutta katsotaan minkälainen vlogipätkä tästä tulee, että päästään tsekkailemaan muutaman päivän ajan meininkejä sitten täällä ja siellä. Jodi! Mä sain tuossa pakkailtua ja pesin hampaat ja naaman ja nyt on tukkat tötteröllä hetken aikaa ja jos tässä laittaisi vähän pakkelia nassuun ja sitten siivoilisi vähän täällä kotona, niin Petteri on kiva tulla töistä kotiin nauttimaan omasta ajasta myös. Hänellä Reppanalla on nyt sitten töitä ja jää tänne, mutta se on kiva, että saa vähän omaa aikaa kanssa, niin laitan kodin kuntoon. Ja sitten vähän ajan päästä lähtee tonne pihalle, siellä ei onneksi nyt saada vettä. Ja sitten mennään lounaalle ja sitten siitä mä kipsuttelen vielä pussiin. Ja sitten alkaakin parin tunnin istuskelu siinä ja sitten päästään perille. Okei, nyt pitää vaihtaa tää yökkärivekka ja sitten laittaa tää, koska mä rakastan tätä pyjamaa, minkä mä ostin vähän aikaa sitten, niin mä haluan tämän mukaan tuonne, niin vikat jutut tonne laukkuun ja sitten hetki kotona ja sitten pääsee matkaan! Puhelimen kameraan, koska oikeasta kamerasta loppui akku. Mä en vielä oikein ymmärrä sitä sen akun juoksua, että se näyttää, että siinä on 2 palkkia 3. Siis kun me ollaan kuvaamaan, niin sit se näyttää, että 1 palkki ja sit se näköjään veti itsensä sit loppuun. Mutta tuolla keli on vaihtunut, eli siellä ei enää ole semmonen harmaa syyssää, vaan ihana auringonpaiste, niin kiva lähteä kohta käpyttelemään tonne ulos ja sitten mennä tosiaan lunchille. Mennään Deliperiin vielä tämmönen kaupunkilounas ennen sitten omia kokkailuja ja sitten bussimatka alkaakin. Sain täällä vähän sen siivoiltua, muun muassa ton lipaston päällisen, siellä on vielä mun toi pikkulaukku ja sitten mulla oli tossa vähän aikaa, niin tuolla oli beben harsoja ja lakanoita, mitä laitoin kaappiin. Ja näin, niin oli sitten kiva petskuun tosiaan olla täällä kotona. Siistissä ympäristössä. Ja sitten alkaa tosiaan bussimatka, kun mennään meen kaupungille. Hain jotain evästä ja sitten kunhan vaan chillailen parisen tuntia. Mulla on muutamia
mä niinku, en halunnut liikaa tehdä sellaista to-do-listaa, että mitä kaikkea haluaisi tehdä tuossa loman aikana, ettei tuu semmonen niinku tarve, että nyt pitää tehdä jotain, tai että sit jos sulla onkin semmoinen tunne, että haluat ottaa rennommin päivän, niin sit tulee se, että et en oo saanut mitään niistä aikaiseksi, mitä halusin, niin koitan pitää silleen rentona, mutta kuitenkin, että jotain kivaa saisi tehtyä. Niin yksi oli ainakin tää vlogi, että olisi kiva tehdä vlogia. Nyt mä oon aloittanut tämän, toivottavasti saa tehtyä loppuun asti. Ja sitten olisi kiva käydä nauttia tosta ihanasta kelistä. Tosta väriloistosta, mikä tuolla luonnossa on silleen rauhaksiltaan käppäillä menemään. Ja sitten meillä on hauveli siellä Etelä-Karjalassa, niin haluan hauvelin kanssa viettää aikaa ja haluaisin, että se tuntisi nämä beben potkut. Viime kerralla se ei tuntenut niitä tai se ei ollut siinä tai jotenkin, että ei tajunnut vielä, niin olisi hauska sillain, että ennen kuin hän sitten saapuu maailmaan, niin olisi sitten hauvelikin tuntenut tälleen mahan kautta ne potkut, mutta en usko, että onnistuu, koska viimeksi oli aivan kuutamolla. Ja sitten mä käyn tuolla niin kun kaupungissa siellä päin. Mä haluaisin käydä Rustassa, koska täällä Helsingissä lähirustaa jossain automatkan päässä tai bussimatkan päässä. Ja bussimatkan päässä meinaa, että sinne menee tunti per suunta. Ja sit jos sieltä ei ostaisikaan mitään, niin sit on vähän silleen, että no, oot körötellyt sinne ja näin. Niin sit samalla kun käy kaupungissa siellä, niin vois käydä vähän pyörit tuollaisissa kaupoissa, missä ei pääse täällä käymään. Harvoin ostan yhtään mitään, mutta se on kiva käydä vähän kattelee. Ja jouluhullu kun olen, niin nyt on lokakuu, niin nyt saa vähän puhua ja miettiä joulua. Jotkut varmaan teilais, mutta musta se on kivaa. Se on niin tunnelmallista ja sit se jotenkin tuo sellaista ihanaa fiilistä tähän syssyyn, mutta syksy ensin ja sit sen jälkeen full joulu. Ja ei kai muuten sit sillain, että haluais nähdä just kavereita ja ystäviä ja sit me pidetään semmonen aikainen isänpäivä, koska sit mä en pääse enää marraskuusta, en ehkä uskalla lähteä liikkumaan tollasella bussilla ja sit se on kuitenkin niin kauan täältä kotia, niin kiva ootella sitten marras-joulukuu kotosalla vaan rauhakseltaan, niin nyt on sit semmonen viimeinen yhtenä kappaleena olo tuolla Etelä-Karjalassa, niistä ootan kyllä ihan sikana, niin katsotaan. Ei liikaa to-do-juttuja, mutta silleen, että sais just luettua kirjoja ja nautittua luonnosta ja käytyy siellä kaupungissa ja tämän vlogin sais loppuun, niin sitten mä oon tyytyväinen. Varmasti tyytyväinen muutenkin, mutta olisi kiva silleen jäädä jotain, että jäisi jotain sellaisia muistoja sit kans, et ei vaan mene siellä sisällä kyhnyttäessä tai näin, niin se koko loma. Vaikka ei siinäkään periaatteessa mitään vikaa. Jos kehosta vaatii, niin sitten kehosta vaatii. Mut nyt mä laitan kimpsut ja kampsut kasaan ja lähden. See you!
maalle on päästy ja niin kuin tästä välkkeestä huomaa ehkä, niin sain myös takkaan tulleet. Ihanaa. Nyt täällä chillaillaan tää ilta ja sitten huomenna vähän sen aktiviteettia. I'm so happy! Maistuisiko sulle pikkupalanen? Tämä pala vai? Nyi. Oletko lellitty? Hemmoteltu? Hyvä. Nukuttu täällä ja mä ajattelin, että jaan tämän yöllisen kokemuksen maalla olosta. Nukutti hyvin, mutta mulla oli kaveri tuolla ylhäällä, hiirulainen, nimittäin alkoi pitää mekkalaa illalla. Se veti ensin ravia ees taas. Sain kyllä nukahettua, mutta sitten jossain vaiheessa, olisiko eka ollut 1 aikaa yöllä, se raapi sen verran jotenkin, niin mä en ymmärrä, miten niin pienestä eläimestä voi lähteä niin kova ääni, mutta se raapi niin kynsillä tai en tiedä mitä se oikein teki siellä, mutta hirveä mekkala kuuluu silleen, että kun nukkuu, niin ihan melkein siitä naaman yläpuolelta. Sitten mä olin silleen, että no okei, kun mä yleensä on aika hyvä uninen, että nukahan hyvin ja näin jos herää, mutta kun se oli niin tasasta se ääni, niin en sit nukahtanut. Ja olin, että okei, että silloin pienenä kun mä oon asunut täällä, niin mä oon sählymailalla koputellut tälleen kattoa ja sitten nousin ylös ja olin silleen, että mitäs täällä huoneessa on. Sitten mä näin, että siinä on joku virveli, että mä oon virveli. Sitten sillä mä niinku etin sen hiiren ja koputtelin. Se auttoi hetkellisesti, sain nukahettua, mutta sitten parin tunnin päästä again. Uudelleen sama juttu. Sitten mä olin silleen, että okei, no koputellaan vielä. Sitten mä vähän olin silleen, että no, mulla ehkä on korvatulpat tuolla laukussa jäänyt jostain. Sitten menin etsiä sen laukun ja sitten olin silleen, että jes, ne kummatkin tulpat löytyi. Ja sitten sen jälkeen laitoin ne korviin, sain nukuttua, hiiri sain melskata ihan rauhassa itekseen. Ja sen jälkeen se hiiri tuli uniin! Ei kestä, mä pääsin siitä eroon, mutta sitten se tuli uniin ja sitten mä olin vaan, mitä hittoa, kun aamulla heräsin, että hiiren täyteinen yö voisi niin kuin sanoa. Että ehkä ensi yönä sitten mä laitan heti ne tulpat ja toivon, että se hiiri ei tule uniin, niin saa olla rauhassa. Mutta tällainen yö, parin tunnin päästä starttailen kohti lähintä kaupunkia niin sanotusti täällä ja pääsen vähän kiertelemään niitä kirppiksiä ja menen sinne Rustaan, mitä mä oon oottanut, koska tosiaan siellä meillä päin niin ei ole niin helppoa lähteä sinne, niin nyt sitten menen sinne. Enjoy! Ihaa! Nyt lähdetään
ajelee kohti Lappeenrantaa. Can't wait. Jee! Kaupunkiin päästy. Oli ihana ajella tossa matkalla, kun oli niin ihanan värisiä kaikkia puita ja muutenkin oli jotenkin rauhallista ajattelee keskellä päivää eikä niinku missään iltaruuhkissa tai näin. Ja nyt mä pääsen kahville ystävän kanssa ja ystävän Beben kanssa. Söpö. Jee! Huomenta! Tässä on nyt mennyt pari päivää, että en oo höpötellyt ollenkaan. Toi viimeinen pätkä taisi loppua sit siihen, että sammuttelin kynttilät tosta olkkarista. Nyt on maanantai-aamu, vielä on pari päivää jäljellä lomaa. Ja tää on viimeinen päivä, tai puolikas päivää oikeastaan niin kuin täällä maalla. Et sitten lähtee tossa yhden aikaa taas bussi kohti Helsinkiä ja pääsen sitten pariksi päiväksi vielä kotiikin lomailemaan, mutta kaiken kaikkiaan on ollut ihanaa, on ollut niin kuin rentoa. Sitten just toissa edellisissä klipeissä näkyy, että käytiin vähän ystävän kanssa tuolla kahvilapulsan asemalla ja sitten oli ihana ajella Ruskan värejä ihailen takaisinpäin tänne näin ja sitten vaan chillailla. Täällä hauvakaveri mukana, vaan tekemässä aamupalaa nyt itselleni ja sit otan pari tuntia iisisti ja tosiaan lähden reissun päälle, mutta laitan vielä pari videoklippiä tästä tämän höpöttelyn jälkeen ja sitten varmaan lopettelen videota, mutta kiitos kun katsoit. Saa laittaa kommenttia tai peukkua ylöspäin, jos tykkäsit. Ja niin sinäkin saat laittaa. Joo, kyllä. Ja palataan sitten seuraavassa videossa. Bye!